hyvät median ja edustajat ja yhteistyökumppanien edustajat, jotka ovat paikalla. Meillä on tänään ilo tehdä teille ilmoitus, että tämä joukon jatkoksi, joka tänne jo tässä viime viikolla Lauri Korpikosken ja Chris Russellin ja Alec Martinezin muodossa ja sitten vielä täydennettynä Petteri Nummelinilla, niin tämän porukan jatkoksi saadaan nyt sitten jälleen yksi oma kasvatti pelaamaan kotoisen SM-liigaan. Hieman vajaa 500 ottelua NHL:ssä, maailmanmestaruus, maajoukkueen kapteeni Mikko Koivu palaa tänään kotiin. On todella kunnia luovuttaa tämä pelipaita Mikolle. Ja mahdollisuus turkulaisten Suomen fanien nähdä Mikon pelaavan täällä. Mikon tänne saapumisen on mahdollistanut meidän vanhat hyvät yhteistyökumppanit Turun seudun osuuspankki, Aurator, Varainhoito ja Lumene, jotka ovat nyt tässä paidassakin sitten mukavasti esillä. No niin. Tervetuloa kotiin. Kiitos. Eli Mikko, ensinnäkin tervetuloa takaisin Turun palloseuraan. Miltä paluu tuntuu joukkueessa näin vielä seuran 90-vuotisjuhlakaudella? No kiitos ja sanotaan, että hyvät on fiilikset. Tietysti se tilanne, mikä NHL:n suunnalla on, niin sen kaikki tietää, että se ei ole tietenkään lajille hyvä tai meille pelaajille tai oikeastaan kenellekään. Mutta sitten taas toisaalta niin eurooppalaiset sarjat ja nyt sitten Suomeen, niin ollaan saatu paljon näkyvyyttä. Ja nyt myös sitten Tepsille, mikä totta kai on omaa sydäntä lähellä, niin totta kai se on aina sitten positiivinen asia tänne. Ja sitä kautta niin haluan kiittää TPS mahdollisuudesta tulla pelaamaan. Ja myöskin niin kuin seuran puolesta, niin sanottiinkin, niin Turun seudun osuuspankki, Aurator ja Lumene, niin haluan myöskin oman kiitoksen lähettää heille, että on mahdollistunut tämän mun tulon tänne ja mahdollistanut taas palun kasvattajaseuraan ja siihen omaan kotiseuraan. Ja totta kai TPS oli mulle, varsinkin Suomessa, niin se ainut vaihtoehto. Ja ylpeydellä laitan paidan päälle. Ja sanotaan vielä sen verran, mitä täällä on paljon tapahtunut ja näin poispäin. Niin mikä itselle se fiilis, se mitä on kuullut paljon, niin kuin, totta kai Turku on pieni kaupunki, niin yleisöstä ja näin poispäin, niin se kulttuuri, mikä mun mielestä nyt on paljon tullut tänne takaisin, ja sitä voittamisen perinnettä, ja niin mun mielestä aina henkilöiden kautta, totta kai pelit pitää aina voittaa, ja se kulttuuri tälle joukkueelle pitää luoda sieltä pohjasta aina, mutta mä uskon, että se auttaa, koska Tepsille syyttä on tullut paljon taloja, ja mun mielestä se on positiivinen asia turkulaisille, ja meidän tepsiläisille ja sitä meille tulee vielä varmasti ei huolta ja rintamalla kokemusta, mut muuten niin kun Aki Päri tulee vielä, niin mä uskon, että hän tuo myöskin sen suuren kokemuksen ja mitä hän on NHL:ssä oppinut näin poispäin, niin mun mielestä paljon positiivista on tapahtunut Tepsissä ja nyt on jo yksi voitto alla ja perjantaina myöskin oli ymmärtääkseni aika positiivinen peli kuitenkin meiltä, niin ollaan oikealla tiellä. Mikäli tosiaan muutoksia NHL:n työsulkutilanteessa ei tapahdu, niin ensimmäinen ottelusi on torstaina Turun palloseuran 90-vuotisjuhlaottelussa Ilvestä vastaan. Millaisia odotuksia tähän avausotteluun? No, varmaan niin kuin kaikki tepsiläiset, niin varmaan aika tuntekas ilta tulee olemaan, että siellä tulee olemaan kaikki vanhat mestarit ja vanhat kokeneet tepsiläiset ja sitten myöskin kaikki nykypäivän nuoret ja sitten totta kai meidän oma joukkue, niin kyllä se tulee olla hieno ilta ja henkilökohtaisesti niin se on vaikea sanoa, että miten se lähtee menemään, että totta kai se on se klisee, mitä nyt koko ajan kuulee, että viime pelistä on niin paljon aikaa ja näin poispäin, mutta loppukerässä niin se on kuitenkin se pelaajan vastuu olla valmiina, kun mennään peliin ja kyllä mä uskon, että mä pystyn oma panoksellani auttamaan Tepsiä ja totta kai mä uskon, että se varmaan paranee myöskin pelien myötä, mutta kyllä mulla on tarkoitus torstaina jo olla auttavassa osassa ja toivottavasti pystyn tuomaan lisää joukkueeseen.
sitten voidaan siirtyä ihan kysymysten vuoroihin. Sä tulit lauantaina, eikö niin? Joo. Näikö sä peliä silloin? En, mä olin periaatteessa, kun radiosta kuulin, että oli voitettu, olin Denniksen jonossa oikein pizzaa just. Mä jatkan sen verran sitten, että kun nyt tämä työsopimus on koko ajan kuitenkin niin kuin kuulolla, niin millaisella aikavälillä, jos se tulee, niin kuinka paljon sulla aikaa lähtee täältä? Mikä teidän aikataulu tässä suhteessa on? Sitä ei ole mitenkään konkretisoitu vielä tässä kohtaa, mutta kyllä se sitten tulee olemaan nopealla aikataululla ja varmasti sitä vähän riippuu, että milloin se alkaa, mutta mä en oikeastaan varmaan halua sitä sen enempää tässä kohtaa edes kommentoida, koska niin kuin sanoin, niin ei varmaan ketään pelaajista vielä tiedä sitä, jos sitten on periaatteessa turhaa tässä kohtaa. Että nyt ollaan täällä ja keskitytään täysin torstaihin ja mennään päivä kerrallaan. Periaatteessa marraskuun loppuun. Kyllä joo. Entäs sen jälkeen, onko mahdollisuus jatkaa? No se katsotaan sitten sen jälkeen taas ja edetään sitten sieltä, mutta se on varmaan, että jos Suomessa on, niin se on aina tullut TPS ja se ei tule muuttumaan. Sitten siitä saattaa olla vähän näitä verollisia asioita ja muita, että se sitten sanoo pitkälti sen jatkon siitä, mutta ainakin nyt, jos mitään ei siellä rintamalla tapahdu, niin sitten joulukuun ensimmäisen päivän vasta on täällä. No joko sä löysit aamulla ketjukavereita? No joo, sanotaan, että aika pitkälti oli enemmänkin aika tällainen niin kuin fyysinenkin harjoitus, että oli paljon luistelua ja että sinänsä niin kuin viisikkotreenejä ei hirveästi ollut mutta mä ymmärsin valmennuksen puolelta ainakin, että se oli ihan tietoisesti valittu, että tavallaan kun on tällainen pieni tauko, niin pystytään vähän kuormittamaan luistelulla ja ainakin itselle se sopii enemmän kuin hyvin, koska kuitenkin muutama päivä pois jäältä ja sitten matkustamiset, niin toi aina auttaa, kun pääsee niin kuin oikeasti luistelee ja vähän ylikuormittaakin, niin auttaa varmaan aikaeroa ja sitä kautta huomenna on helpompaa ja varmaan sitten mennään nämä viisikkohommia huomenna ja keskiviikkona. Mutta kyllä nyt ainakin vähän löytyy, että jotain pientä. Pahaa on tuttu pelaaja jo silloin edellisen kerran, kun on tämä pelannut, niin hänen kanssa pelattiin. Ja Wilson sinänsä tuttu NHL:stä, että on pelannut vastaan ja näin poispäin, niin en mä usko, että siinä mitään ongelmia tulee. Et leidon sitten kesällä tämän saman porukan kanssa, että äijät on siinä mielessä tuttuja. No joo, tietty muutama nimi on tullut uusiin koppiin, mutta totta kai siis se runko on sama, totta kai se auttaa niin kuin oman tekemiseen. Että se oli totta kai yksi iso niin kuin plussa tavallaan, että kun tulee kotiin, niin on kuitenkin koti mihin mennä ja ei tarvitse muuta periaatteessa kuin purkaa matkalaukut ja laittaa luistimet jalkaan, niin kaikki on sinänsä tuttua, niin kyllä se helpottaa sitten niin kuin tähän pelaamiseen ja tähän tilanteeseen kaiken kaikkiaan, niin mun mielestä oli helppo ja tavallaan lähes ainut ratkaisu sitten, kun vähänkin nyt mentiin pidemmälle.